Seclionin kanssa yhteistyö on sujunut todella hyvin ja joustavasti ja asiantuntevasti. Minä olen Juhana Hietaranta, toimin turvallisuuspäällikkönä HKL:llä, eli ollaan siis kaupunkiraideliikenteen toimija Helsingissä. Minä olen Kari Huvinen ja olen turvallisuussuunnittelijana HKL:llä ja hoidan yhtenä tehtävänä juuri näitä yksityisiä turvallisuuspalveluja meillä. Meillä on tosiaan Seclioni käytetty nyt tämän järjestyksen valvonnan kilpailutuksen valmistelussa. Eli meillähän on aika iso toimeksianto tämä metro- ja raitoliikenteen järjestyksen valvonta. Ja kun sitä lähdettiin kilpailuttamaan, niin haluttiin sitten oikeastaan paitsi hintaa, niin myös sitä laatu- ja vaatimuspuolta. Turvallisuuspalvelujen hankinta näinkin isossa mittakaavassa on aika haasteellista ja myöskin liittyen niin kuin ihan hankintaprosessiin ja sen onnistumiseen. Ja halusimme varmistaa myöskin, että saadaan tämä asia kerralla maaliin. Yhteistyö Seclionin kanssa on tehostanut tätä meidän hankintaprosessia just sen asiantuntemuksen ja sisällön tuomisen kautta. Sen lisäksi me ollaan saatu hyviä työkaluja myöskin tämän koko toimeksiannon hallintaan. Siitä on saatu merkittävää tukea tämän hankinnan järjestämiselle ja se yhdistää myöskin sen käytännön toiminnan sillä kentällä. Me tiedetään, mitä me voidaan tilata ja mitkä on ne palvelutasot, joita voidaan edellyttää. Kyllä, Seclioni on helppo suositella myös muille. Mä oon itse ollut tyytyväinen kyllä siihen yhteistyöhenkeen ja siihen niin kuin lisäarvon tuottamiseen. Vahvuuksia on tämä asiantuntemus mun mielestä ja myöskin tämä tämmöinen hyvä henki ja luottamuksellisuus tässä meidän toimeksiannossa. Yhteistyö Seclionin kanssa jatkuu edelleen sekä turvallisuuspalveluiden että muiden turvallisuusasioiden hoitamisten kanssa.